Nyt olisi noin puoli päivää ja tuli tuossa huoneessa oltu vähän pidempään, tehty Facebookia päivitystä eilisestä Puolan matkasta tai tältä Puolan reissusta. Ja nyt mä ajattelin lähteä tuollaiseen Puolan juutalaisen historian museoon. Sinne on Google Mapsin mukaan matkaa noin 3 kilsaa ja 42 minaa ilmoittaa, että kävelle menis. Lähdetään ottaa selvää, että millainen reitti sinne on. Ainakin toiseen suuntaan mennään ehdottomasti pyörätuolilla. Täällä on noin 27 astetta lämmintä, eli kaunis ja hyvä päivä on luvassa. Lähdetään nauttimaan. Sellainen asia tuu huomattua tää Varsovassa, että liikennevaloissa kun on, niin aika pitkä on jopa ne vihreät, että tosi niinku hyvin kerkee kyllä yli. Et vaikka itse kokee liikkuvansa aika ripeästi pyörätuoli, niin joskus tuntuu jopa, että jossain Suomen liikennevaloissa saattaa tulla vähän kiire, jos on isompi risteys ja tien ylitys, mutta täällä on kyllä ainakin oman kokemuksen mukaan tosi hyvin aikaa näissä. Mapsi näytti aika tajasta suoraan ylitystä tällaisessa isossa liikenneympyrässä, niin koitetaan nyt mennä sitten hissiä tästä metrotunnelien ali, koska muuta olisi joutunut vähän kiertää toista ja ainakaan siitä se Mapsi ei opastanut. Ilmeisesti ihan oikeasta paikasta löydettiin itsemme ylhäältä tuosta metrotunnelin toiselta puolelta ja matka jatkuu tässä ihan keskusaukion liepeillä. Tuossa oikealla toisella puolella tietä taitaa olla puisto, jossa mä kävin 2022, kun mä tein 2 osaa yksin täältä Varsovasta, niin siellä oli silloin hienoja Ukrainan väriin laitettu esimerkiksi kukkaistutuksia. Kannattaa käydä katsoa ne mun aikaisemmatkin Varsova-videot sieltä. Tässä matkalla museolla osui taas tällainen hieno puistoasetelma. Ja musta tuntuu, että on tässäkin ehkä vähän jotain Ukrainan värejä haettu. Että vähän tuollaista kellertävää vihreätä on reunalla ja tuollaista sinertävää liilaa tuossa keskellä. Tällaisena 27-asteisena päivänä tuntuu ihan kivalta, kun Mapsi opastaa tällaisen puiston halki, missä on välillä vähän puita auringon peitteenä ja vähän muutenkin viilennystä. Tää on kyllä sellaista alueet, missä ei ole aikaisemmin tullut Varsovassa pyöritty. Että ihan kiva nähdä uusia kulmia. Nyt ollaan saavuttu tänne juutalaisen historian museolle ja mä otan ehkä sellaista kuvituskuvaa lähinnä tuolta sisältä, että ei aleta laittaa historiaa uusiksi, jos mä en ymmärrä ihan kaikkea täysin, että jos kiinnostuu, niin saa sitten tuo ite vierailemaan. Lähdetään tsekkailemaan, mikä meininki siellä on sisällä. Täällä on tämmönen kuuntelusysteemi, minkä kanssa voi mennä ympäriinsä. Ja tämä pitäisi automaattisesti meistä paikantaa lokaatio täällä museossa, missä menee. Ja sen mukaan sitten antaa ohjeita ja kai tuossa on jotain nappejakin, mitä voi painella. Siinä on useampi kielivaihtoehto, ei valitettavasti suomeen, niin mennään englannilla. Tän näkyy ne invaleja selvitystä kans ainakin näkyjään täältä museosta. Thank you.
Nyt on museo kierretty, kuten aina, niin Vitosen kouluenkuja ei hirveästi ymmärtänyt, mutta kyllä jos juutalaista historiaa kiinnostaa, niin voin suositella. Ja pyörätuen käyttäjäkin on mahdollinen, että useammassa paikassa löytyy invaveskejä tuolta reitin varrelta ja hissejä menee. Ja tuossa ovessakin oli toinen nappi, mistä sai oven auki. Niin jos historiaa tällaiset aiheet kiinnostaa, niin näkemisen arvoinen paikka. Nyt on aamupalasta jo varmaan 5-6 tuntia, niin lähdetään heti Google Mapsin avulta lähintä maitobaaria ja mennään testaamaan se. Jostain syystä nyt museon jälkeen ei puhelin ole toiminutkaan enää. Ilmeisesti mun kännykkäkin on palannut museoajalle, että netti ei toimi siinä tällä hetkellä, niin ei etitäkään maitobaaria sen avulla, vaan lähdetään randomisti tässä kelailemaan ja katsotaan mitä tulee vastaan. Toivottavasti löydetään se oikeassa suuntaan, eli hotellilla voisi käydä ja katsotaan mitä sitten. Nyt alkoi nettikin taas toimia, tuonne 8500 metriä pitäisi olla maitobaaria, minne pääsee pyörätuoliin Google Mapsin mukaan, niin sinne päin suunnistetaan. Tää on tosiaan mun kolmas kerta Varsovassa. Yksi oli tietysti vain yhden yön reissu, mutta nyt on kyllä tullut jo paljon laajemmalla alueella kuin kertaakaan aikaisemmin liikuttua. Nyt kun esim. Tänne maitobaariin laitoin opastuksen, niin väittäisin, että tätäkään hienoa pytinkiä tässä tien toisella puolella en ole ikinä nähnyt aikaisemmin. No niin, nyt on sitten saavuttu maitobaariin, joka puoleksi kirjoitetaan tälleen. Tässä on ihan kiva terassikin ulkona, lähdetään tsekkaa sisältä, että millaista ruokaa on saatavilla. Okei, heti täytyy sanoa, että Googlen kanssa täytyy olla vähän eri mieltä, että se on aika iso kynnys kyllä heti sisäänkäynnissä. Ja sen jälkeen toinenkin pari sentin kynnys, se on vähän hankala tuoli kyllä päästä sisään, mutta meikään en nyt pääse. Musta tuntuu, että mun edelliseen varmaan reissuun nähden on lisääntynyt tosi paljon tällaiset taulut, minkä saa myös englanninkielisesti, millä pystyy tekemään maitobaaritilauksen. Nyt on tilaus tullut ja tehty ja hyvin tällaisen samanlaisen annoksen mä oon syönyt varmasti joku aikaisemmankin mun Puolan videon kohdalla. Eli joku 24 sotio oli suunnilleen tämän hinta, eli tällainen possupihvi ja vähän tällaista perunamuusin tapasta ja mehua. 5,5 euroa oli koko setin hinta. Mun mielestä tällainen ihan hyvä juhannusaaton päiväruoka. Maku on täydellistä kotiruokaa. Ruoka on hyvä, mahan täynnä. Sitä ei riittävästi. Ei tietysti toi mun kotimatka yhtään nopeutunut tän maitobaarin keikan takia. Nyt on vielä 2,3 kilsaa hotellia. Voisi käydä siellä suihkussa ja ehkä vaihtaa vähän kammaa ja vaatetta päälle. Ja sit lähtee katsoa tuonne jonkun stadionin viereen isolle screenille. Ainakin kuulun huhu, että siellä näkisi Puolan Fudiksen EMP, niin mä ajattelin, että siellä voisi olla aika hyvä tunnelma. Niin täytyy lähteä vähän katsoa, että mikä meininki siellä on. Ja kolmas päivä Puolassa eikä vielä yhtään bisseekään tullut otettu, niin ehkä sitä voisi juhannuksen kunniaksi yhden bissen ottaa tänään. Reitti menee tällaisen upean keskuspuiston läpi. Käänny vasemmalle. Enhän mä mitään välisuihkuja vaatteiden vaihtoa jaksanut ottaa. Hetken makoilin siinä boksereissa sängyllä ja totesin, että jos haluaa peli ehtiä katsomaan, niin pitää tässä pikkuhiljaa lähteä jo liikkumaan. No ei mun tietysti alussa täydy siellä ollakaan, että se tunnelma aistiminen lähinnä kiinnostaa, että miten puolalaiset fanittaa omiaan. Ja tästä pitäisi mun mielestä hotellilta olla aika lailla suoraa tietä. Ja nyt osa arvioidaanko kilsa puolitoista vai kaksi sinne stadionille, niin varmaan parin kilsan paikkeilla, niin lähdetään kelailemaan sinne kohti ja katsotaan saako sieltä vaikka bissejä näin juhannuksen kunniaksi. Tässä meikäläisen oikealla puolella näkyy nyt tää
mestamme, mitä mä pari vuotta sitten videolla niin hehkutin, että oli tosi kiva bilepaikka. Tai siis ihan reissu aikoo, joku 3 yön reissu, niin käydään jokaisena iltana bilettämässä tuolla. Toi koko sisäpiha on aivan täynnä bilettejä koko ajan. Ehkä pitää tänään ihan käydä katsoa kans, että onks meininki vielä samanlainen. Parista metriä sitten tonne toiseen suuntaan vanhaan kaupunkiin, niin siellä sai 3 shottia 2 euroa, taidettiin Interrail-reissua ottaa. 3 shottia per lärvi. On kyllä tyylikkäät portit tuohon siltaan edessä. Ja nyt just portin takana ei enää kunnoa, mutta siellä näkyy jo stadioni. Tätä tuli kuljettua silloin pari vuotta sitten, kun olin yksin täällä. Kun oma hotelli on joku 5 kilsaa tai mitä liian olikaan tuon keskustan ulkopuolelta, niin ainakin kerran kelasin sieltä. Siinä on kävelyreitti laitettu kiinni, niin pitää vaihtaa sillan toiselle puolelle ja joutuu kelaa kyllä 200 metriä taaksepäin. Tää siltapätkä on kyllä niin pitkä, että kyllä se matka on ainakin sen 2 kilsaa, ehkä 3 kilsaakin. Sitten kun tuli vedettyä toi väärään suuntaan lähteminen. Mut siellä näkyy stadioni, ehkä screenikin löytyy jostain sieltä. Vieressä näkyy tää Vistula-joki, jos tuli eilen pyörittyy. Sielläkin taitaa olla jonkinnäköistä kisakatsomoa. Mulla alkoi mennä jo usko, kun stadioni on tossa vieressä ja ei näkynyt oikein mitään, mutta nyt löytyy tällainen tie, missä suht paljon jengiä vaeltaan samaa suuntaan, niin voisiko täältä löytyä joku screen? Joo, kyllä nää puolalaiset osaa tän foodistriimin järjestämisen. Nyt pitäis keksiä vaan millä ihmeellä pääsee tuonne täysin toiselle puolelle ostamaan ilmeisesti jonkinlaista juomaa. Porukkaa tulee koko ajan vaan lisää. Täällä on ihan festari meininki, tossa portilla tuonne turvatarkastus ja tässä on esim. Tällainen vesipiste, mistä saa mukia tai omaa pulloa otettua vettä. Siinä sai polkemalla tehdä itselleen smoothia. Ilmeisesti jonkunnäköistä ensiapukoulutustakin järjestetään täällä foodistapahtumassa. Niin paljon lössiä, että voi tulla tarpeeseen. Toivottavasti ei. Foodistapahtuma vaan paranee. Väittäisi, ettei ole kaljateltan lassi vielä läheskään päästy. Alkaa olla aika hyvä ruuhka, mutta kokista jaetaan ilmaiseksi. Ilmeisesti on jollain tapaa kokissponsoroima tapahtuma. 2 tällaista pientä kokisserotölkkiä sain. Kelpaa. Just nyt ei enää peliä kyllä ollenkaan, mutta tunnelmahan mä tulin tänne aistimaan. Tultiin vähän tuolta Backstagen kautta joku portin ohi. Nyt ollaan tässä jossain kalja-alueella, mutta mulla ei ole mitään havaitoa, että miksi tuossa takana on ihmismassa takana sitä bisseä vai missä, mutta on tässä koko peli aikaa saada se bisse. Tunnelma ollaan edelleen aistimassa. En tiedä mitä tapahtuu, mutta jopa kaljajonossa on tunnelma. Meininki on sellainen, että taisi tuoda maali. Ei mitään havaintoa, paljon peli on ja paljon on mennyt aikaa, mutta siitä yhdestä huudosta päätäjän ehkä 1-0 puolelle. Ei oo tullut myöskään mitään huokauksia, että olisi tullut ehkä vastustajajengiä maaliin. Mä olisin jonossa pitkään, omasta mielestäni mä olisin kyllä päässyt siihen tiskille, mutta sitten siinä on yksi mimmi, joka sanoi, että hän voi ottaa mullekin bissen siitä edestä, no mä annoin korttin hänelle ja on jossain vaiheessa miettinyt, että lähteekö se juoksen senkaan, no ei onneksi lähtenyt ja antoi mulle sitten bissen. Ei siis mitään havaintoa, mitä se loput maksu, kun en mennyt itse loput siihen tiskille asti. Olisiko venossa joku väliaika ja se on joku Puolan kansallishymni tai vastaava? Tuos kun yrittää kelaa bissen kanssa epätasaisessa maastossa, puoleton housuilla. No, jengi kattoo tätä lukkuset housuun, mutta antaa kattella. Mä en tiedä,
mikä organisaatio tai idea tuossa takana, mutta on edes muuttien polkeminen, tarvitaan suomalaisiakin tapahtumia festareille. Tätä ihan sisääntuvan kohdalta löytyy paikka, mistä näkee myös taululle. Jos mä näen oikein, niin 1-1 on tilanne. No nyt mä löysin täältä sivulta myös paikka, mistä näkee peliä. Ja en ollut yhtään liian kauan kaljajonossa. 1-1 on tilanne, eli just kiihkeimmille hetkille pelin ratkaisuun päästään kattelemaan peliä. Nyt mä olisin kokenut kaiken kaljateen tästä eturiviin. Ei voisi mennä paremmaksi tää. Minä toivon vielä, että Huola tekee maali, niin tää yleisö räjähtää. Just kun esitin toivomuksen, niin Itävalta teki maalin ja yleisö hiljeni. Peliaika ja tietysti lisäaika. On tää kyllä iso toiminta tässä. Vaikuttaa siltä, että telkkarikamerat jo ehkä kuvaamassa. Ja tuossa on monta kuvaajaa ja toimittajaa tuntuu aivan ympärillä. Että ilmeisesti jos tuolla voittaa, niin ehkä jossain lähetyksessä näytetään kuvaa ja ehkä muutenkin. Přejdě nad ním a on vypředí Jana Bednárka. To se stalo, vyjde v situaci sám na sám s vaším rozkážem. Pamiętamy też karny z Hiszpanią. Wszyscy wstają. Pomóżmy Wojtkowi. Wojtek, teraz musimy. Dawidowicza piłka przechodzi. Zabicer wcześniej o jedno tempo rusza, wyprzedza. I z tego zrobiła się ta sytuacja. Zatrzymał Messiego. Wojtek, teraz dla ludzi. Arnautowicz i szczęsny. 78 minuta. Arnautowicz. Kyllä se taisi olla siinä ja yleisö on aika pettynyttä. Vaan vaetaan kai jengi poistumaton maalin jälkeen. En tiedä, oliko tää joku ratkaisupeli jo Huolalle, vaikka ettei voi päästä enää jatkoon, ei oo mitään tietoa siitä. Zwycięstwo drużyny Austrii, ale jeszcze 9 minut, jeszcze jakaś tam odrobina tlącej się nadziei na zmianę. W pierwszym meczu Austriaków ja się osobiście bardzo bałem, że nie damy rady, że w dłuższej perspektywie tego meczu Austria będzie dominowała tutaj, a wcale tak nie było. En tiedä mitä kaikista niistä stadionin selostuksista kuuluu, kun oli tosiaan aika hyvin melu, niin kerrotaan tässä, kun ollaan porukalla jo vähän rauhallisemmin äänen menossa pois, niin oli kyllä tosi hyvä meininki tuo tapahtumassa. Et en ole tuolle jättiskriinille tuolla aikaisemmin urheiluun seuraamassa. Ja voisi kyllä ihan hyvin mennä uudestaan, varsinkin ulkomaille, jos olisi tällainen tilaisuus. Huomaa kyllä, että urheilua herättää suuria tunteita. Ja oli monella miehellä itku siinä eturivissä, kun peli oli loppumaisilla ja tajuttiin, että no, tää peli hävittiin. Oli silti kiva, vaikka itsekin olisin toivonut, että olisi päässyt puolalaisten karjaan muitse voitosta, niin nähdä tuollainen tapahtuma ja kokea sen eri puolia. Kaljateltalle jonotus ja sit ihan eturivissäkin oleminen. Voitte siellä kommenteissa kertoa, että teinkö oikein, kun menin eturiviin. Takat en olisi nähnyt mitään, kun siellä vähän porukkaa seisokin ja edessä sitten ehkä peitin vähän jonkun näkymää, koska eturivissä jengi istui ihan nurmikolla, mutta omasta mielestäni tein ihan oikein, että eiköhän sieltä jokainen pystynyt löytämään sellaisen paikan mun takaa, että näkee myös. Nyt on vähän sellainen fiilis, että väsyttää, mutta sitten perjantai-ilta ja tosi lämmin perjantai-ilta, niin kiinnostaisi vähän kyllä lähteä katsoa ehkä Varsovan yöelämääkin, että hotellin kautta nyt oikeasti suihkuu ja vaatteiden vaihtoja. Ehkä sitä voisi näin juhannusaaton kunniaksi vielä toisenkin bissen käydä juomassa.
ei tosiaan mitään havaintoa, että mitä stadionilla maksu, kun se Mimmi ystävällisesti vähän pääsi nopeammin siihen tiskille kuin meikäläinen, niin hän hoiti sen. Ja ei nyt ollut tosiaan ehkä pyörätuolikäyttäjän näkökulmasta mitenkään erityisen hyvin järjestetty tapahtuma, että sinne jopa meni sellaisia portteja, mistä on jopa mun vaikea mahtua tää manuaalipyörätuoli ja saattaa sitten, että joku olisi tullut sähköpyörätuoli. Muuten pelkkää plussaa tapahtumalla. On kyllä komea toi Vistula joki ilta-aikaakin. Hauska toi saareke vastapuolen terassien ja uimarannan välissä. Uimarannat ilmeisesti jengi on tullut sinne suppilaudoilla ja en mä tiedä mitä ryhmäpelejä ne harrastaa siellä. Kyllä siellä eilen hiljaisilla terasseilla, niin nyt ilasaika on ihan tukossa. Sielläkin tietysti katsottiin fudista ja portaillakin on moni fiilistelemassa ja ihastelemassa iltaa. Enkä yhtään ihmettele, että miksi. Komea paikka. Alkaa jo vähän heräilee, että on mun viime Varsovan vierailun biletyspaikka. Siinä on portaat ja etuosaterassi ainakin ihan täynnä jo ja peremmälle en edes näe. Mä veikkaan, että tää kelaaminen on sen verran raskasta, että tää käy ehkä ainakin tossa toisessa paikkaa, missä vedettiin viimeksi ne 3 shottia, joka ei kans tosi halpa paikka, niin ehkä siinä pitää käydä yksi tänne bissä matkalla suihkuun vetämässä. Kello on niin vähän vielä, ettei viitti ylipäätänsä järveä juomaan olutta ja haluaa kyllä vähän raikkaampikin. Ja taas aikaisempien reissujen tuttu paikka, niin nää vanhan kaupungin kadut, tai mistä tää nyt alkaakaan, ei enää nyt oikeesti niin vanhaa, kun on kaikki sodan jälkeen tehty uusiksi. Muistuttamaan 1800-lukua täällä. Mutta on tää kyllä oikein kiva hengailupaikka, ja kyllä tää paljon jengiä tykkää istua ja kävellä ja liikkuu, ja minäkin on täällä viihtynyt. Mä oon joskus tossa takana olevassa burgerimestassa käynyt kesken bissettelyn burgeria. Muistaakseni oli ihan älyttömän hyvä, mutta täytyy mentää myös, toin aika jurrissa silloin. Ja tämä sympaattinen kulmakuppi on mun edessäni, niin täältä sai ennen vanhaa ainakin 2 euroa 3 shottia. Bissenkin tosi haavaa, nyt ei kyllä yhtään meidän shotteja, mutta vielä bissen tässä voisi ottaa entisaikojen kunniaksi. 3 shottia, 10 slotia tarjous löytyy edelleen, eli aika vähän siinä 2 euroa pinnasta, onko nyt ihan pikkasen päälle, onko joku 2,5 euroa. Mut aika lailla sama tarjous on edelleen ja olisiko muuten joku 1,5 litran ainakin tuoppi ja 12 tuntia oli hinta, eli ehkä vähän vajaa 3 euroa, niin aika hyvät hinnat tässä paikassa. Meikäläinen on matkalla ehkä syömään jotain ja suihkuu, mutta kyllä se on taas huomattu, että Varsova herää yöllä ja viikonloppuna. Tää on ihan loistava yöelämä. Meikäläinen tykkää. Yeah. I'm gonna go to the hospital. Yeah, I just have to have a